Pelloilla raatavat talonpojat pukeutuivat yksinkertaisiin karkeisiin pelvavaatteisiin. Kauppiaat käyttivät kirjavia kimonoita, joiden kuviot olivat hillittyjä. Samuraisoturit pitivät ohuesta metallista tai nahasta valmistettua haarniskaa, jonka osat liitettiin yhteen silkkinyöreillä. Ylhäisöllä oli lupa käyttää kirkkaanvärisiä kimonoja ja takkeja. Yhdeksänkymmentäyhdeksän miestä alkoi rakentaa Eiffelin tornia kesäkuussa 1887. Eiffelin torni valmistui 22 kuukautta myöhemmin huhtikuussa 1889. Rakentajat olivat käyttäneet kaikkiaan 2,5 miljoonaa rautaniittiä. Valmis torni oli 295 metriä korkea. Empire State Buildingin rakentaminen New Yorkiin vuonna 1928 oli insinööritaidon ihme. Se koottiin kokonaan valmiista elementeistä, joten sen valtava teräsrunko kohosi yhden kerroksen päivässä. Jalkakäytävällä ihmiset pysähtyivät katsomaan. Ketterät rakennustyöläiset eivät pelänneet korkeita paikkoja, eivätkä he käyttäneet turvavaljaita. Lopulta Empire State Buildingissä oli 102 kerrosta ja se ulottui 362 metrin korkeuteen. Sen rakentaminen oli kestänyt alle 1,5 vuotta. Kiinalaisen kirjoitusmerkin sulokkaat siveltimen vedot on tehtävä määrätyssä järjestyksessä. Tämä merkki on nimeltään Yong ja tarkoittaa ikuista. Se piirretään 5 vedolla. Ensimmäiset elokuvat tallensivat lähinnä vain arkielämän näkymiä. 1920-luvun alussa Hollywood oli monen elokuvia valmistavan yhtiön tukikohta. Niitä houkuttelivat aurinkoinen sää, vaihtelevat maisemat ja halpa työvoima. Studiot valmistivat suurten näyttelijäjoukkojen ja mahtavien kulissien voimin juonielokuvia uusiin elokuvateattereihin. Ne käyttivät usein myös ällistyttäviä tehosteita. Ensimmäisiä kameroita pyöritettiin kammesta. Laitteisto muuttui monimutkaisemmaksi, kun ääni otettiin käyttöön. Toisen maailmansodan jälkeen suurten studioiden huippuaika oli ohi, ja yhä suurempi osa yleisöä jäi kotiin katsomaan televisiota. Tämä laite, jossa Onton Lieriön sisällä on kierreruuvi, suunniteltiin nostamaan vettä. Laitteen alapää sijoitettiin järveen tai jokeen. Yläpään ratas kytkettiin pyörittämään toista hammasratasta, joka oli kiinni sisäruuvissa. Pyöriessään ruuvi nosti vettä kierteitä pitkin kastelualtaaseen. Maanviljelijät saivat altaasta vettä peltojensa kasteluun. Arkkimedeen ruuvia käytetään keinokasteluun yhä, tuhansia vuosia sen keksimisen jälkeen. Edward Muybridge otti tämän valokuvasarjan 1870-luvulla. Ne todistivat ensimmäisen kerran, että hevonen nostaa lyhyessä laukassa kaikki 4 jalkaansa yhtä aikaa maasta. Muybridge esitti tätä kuvasarjaa kuvan heittimellä tuottaakseen liikkeen vaikutelman. Se oli tärkeä askel elokuvan keksimisessä. Henry Fordin vuonna 1908 markkinoille tuoma T-malli mullisti autoteollisuuden. Se oli ensimmäinen auto, jota valmistettiin massatuotantona käyttäen vakioituja osia ja liukuhihnaa, jonka varrella kukin työntekijä toisti yhtä ainoaa tehtävää. Ford lyhensi yhden auton valmistusajan useasta päivästä muutamaan tuntiin. Tämä alensi T-Fordin kustannuksia niin, että yhä useammalla ihmisellä oli varaa ostaa se. Vuonna 1920 puolet maailman autoista oli T-Fordia.
Jättiläismäinen matkustaja-ilmalaiva Hindenburg oli 6. toukokuuta 1937 päättämässä 11 lentoaan Atlantin poikki Saksasta Yhdysvaltoihin. Onnettomuus sattui, kun se oli lähestymässä ankkuripaikkaansa Lakehurstissa, New Jerseyssä. Vedyllä täytetty ilmalaiva räjähti liekkeihin ja sen kevyet tekstiili- ja metallirakenteet paloivat nopeasti. Se murskaantui maahan ja 35 ihmistä sai surmansa. Onnettomuuden jälkeen vetytäytteiset ilmalaivat todettiin liian vaarallisiksi matkustajien kuljetukseen. Monet keksijät ja huimapäät ovat kokeilleet lentämistä. Orville Wright onnistui vuonna 1903 toteuttamaan ensimmäisen ohjatun moottorilennon Flyer-koneellaan. Lentotekniikkaa kehitettiin ripeästi, kun se oli todistettu mahdolliseksi. Kaikki kokeilut eivät menestyneet. Huono-onnisia olivat esimerkiksi yritykset nousta pystysuoraan tai rakettimoottorin avulla. Vuonna 1927 Charles Lindberghistä tuli Yhdysvalloissa kansallissankari, kun hän ensimmäisenä lensi yksin Atlantin yli. Toinen amerikkalainen Amelia Earhart lensi ensimmäisenä vielä pidemmän matkan yli Tyynen valtameren vuonna 1935. Hän katosi murheellisesti jäljettömiin 1937 yrittäessään lentää maapallon ympäri. Tällaiset ydinsukellusveneet kuljettavat Polaris-ohjusjärjestelmää, jonka Yhdysvallat kehitti kylmän sodan aikana. Polaris voidaan laukaista veden alta. Jokaisessa ohjuksessa on ydinkärki, jonka teho on 10 kertaa voimakkaampi kuin Hiroshimaan pudotetun pommin. Polariksen seuraaja on Trident-ohjusjärjestelmä. Trident-ohjuksen tuhovoima on suurempi kuin Polariksen. Se myös kantaa 2 kertaa kauemmas kuin Polaris, jopa 2000 kilometrin päähän. Varsijousimies pyöritti hitaasti vintturin kampea ja viritti jänteen. Salvan avulla jänne pysyi vireessä sillä aikaa, kun hän tarttui nuoleen. Sitten hän asetti nuolen varren uraan ja tähtäsi. Lopuksi hän painoi liipaisinta ja laukaisi.